Satu, punahilkkaa. Kerran oli pieni tyttö. Hän oli oikein kiltti ja vaatimaton. Kaikki pitivät tästä suloisesta tytöstä. Mutta eniten häntä rakasti isoäiti. Kerran isoäiti antoi hänelle punaisen hatun ja hän piti siitä niin paljon, että tyttö käytti aina vain sitä hattua. Niin häntä alettiin kutsua punahilkaksi. Eräänä päivänä äiti leipoi herkullisia piirakoita ja sanoi: meidän isoäitimme sairastui, meidän täytyy käydä katsomassa häntä, viedä hänelle lahjoja ja auttaa taloustöissä. Isoäiti asuu kaukana, joten älä viivyttele matkalla, äläkä poikkea reitiltä. Älä puhu tuntemattomille ja katso, ettet poikkea tieltä. Pieni punahilkka kävelee tietä pitkin, ympärillä on tiheä ja synkkä metsä. Ja miksi minun pitäisi poiketa tieltä? En aio poiketa. Kukkanen, keräänkö kukkia isoäidille? Tuollakin kukkia, tuollakin. Tyttö ei edes huomannut, kun poikkesi tieltä syvälle metsään. On pimeää, pelottavaa ja yhtäkkiä susi. Hei tyttö. Ui, Mitä teet täällä metsässä yksin? hei, olen menossa mummoni luo. Hän sairastui, hän asuu yksin. Vien hänelle herkkuja, jotta hän parantuisi nopeammin. Sairastuin. Hän asuu yksin. Missä isoäitisi asuu? Tuolla, metsän reunalla. No, niin. Mene isoäitisi luo. Sinun täytyy mennä tuota tietä pitkin. Ja tiedän lyhyemmän reitin. Sillä aikaa, kun punahilkka meni omaa tietänsä, susi juoksi ensimmäisenä mummon talolle. Kuka siellä? Se olen Se olen minä, punahilkka, tulin käymään sinua tervehtimään. Vedän narusta lapseni, niin ovi aukeaa. Susi veti narusta, ryntäsi mökkiin ja söi köyhän isoäidin. Silloin punahilkka tuli talolle ja koputti oveen. Kuka siellä? Se olen minä, punahilkka, toin sinulle herkkuja. Vedä narusta kultaseni, niin ovi aukeaa. Laita, lapsi, koripöydälle ja istu viereeni. Mummo, miksi sinulla on niin suuret korvat? Et mä kuulisin sinut paremmin, lapseni. Mummo, miksi sinulla on niin suuret silmät? Et mä näkisin sinut paremmin, lapseni. Mommo. Mutta miksi sulla on niin suuret hampaat? Ja tämä on, jotta voisin syödä sinut nopeammin, lapsi. Mä luulen, että kaikki olisi voinut olla aivan erilaista, jos vain. Ja miksi minun pitäisi poiketa tieltä? En aio poiketa. Kukkanen, entä jos keräisin kukkia mummolle? Ei. Äiti sanoi, että älä viivy liikaa, äläkä poikkea tieltä. Tiedä, millaisia vaaroja voi olla vieraassa paikassa odottamassa. Menenpä nopeasti mummon luo, hän jo varmasti odottaa minua.
sinulla on niin suuret posket? Se johtuu siitä, että äitisi tekee todella herkullisia piirakoita.